Data Center Finland on tosiaan kotimainen konesali- ja pilvipalveluja tarjoava yritys. Meitä on 80 asiantuntijaa ja meillä on kaksi konesalia pääkaupunkiseudulla, joilla tuotetaan palveluja meidän asiakkaille. Ja meillä on asiakkaina keskisuuria yrityksiä ja yhteisöjä. Pari vuotta sitten suunniteltiin sitä, että miten me voitaisiin kehittää meidän markkinointia ja tuoda enemmän sitä meidän asiantuntijuusjohtajuutta esille myöskin sosiaalisen median kanavissa ja digitaalisissa kanavissa. Me ei oikein uskallettu ehkä vaatia tarpeeksi meidän asiantuntijoilta, että tämä oli uusi asia. Ja toisaalta meidän asiantuntijat on nyt päässyt hienosti sitten tuomaan niitä mielipiteitä esiin, eikä heidän tarvitse olla ammattimaisia sisällöntuottajia, kun Advanced B2B auttaa meitä tässä. No joo, mä itse tykkään kyllä kirjoittaa. Ja se on ollut ihan luonteva tapa mulle ilmaista itseäni, mutta ehkä kaikkein vaikein on se, että saa myös itse sen tekemisen niin systemaattiseksi, että se aika löytyy sieltä kalenterista. Ja myöskin ollaan siihen saatu hyviä vinkkejä Advanced B2Biltä esimerkiksi, että miten sitä sisältöä kannattaa itse työstää, jotta siitä tulee myöskin ihan konkretiaa ja ne kirjoitukset valmistuu. Me ollaan yhdessä ideoitu niitä sisältöjä ja sitä kautta me ollaan pystytty tuottamaan hyvinkin mielenkiintoista sisältöä ja myöskin siihen aikaan sopivaa sisältöä. Sitä kautta ne on ne kävijämäärät siellä verkkosivuilla ja meidän blogikirjoituksissa lisääntynyt. Ja niitä konversioita on sitten saatu myöskin sinne myynnin työstettäväksi.